No tietysti tärkein asia on se, että tuota, pyörä on itselle oikea kokoinen ja runko on sen kokoinen, mistä saadaan sitten nämä loput pienet hienosäädöt tehtyä. Eli tässä mulla on Lapin Excelsior SL500 pyörä. Tämä on medium kokoinen eli 52 senttiä korkea ja 55 senttiä pitkä runko, joka on aika lailla meikäläisellä tehty viimeisen päälle mittojen mukaan. No sitten jos lähdetään säätämään näitä hienosäätöjä, niin ensimmäisenä tietysti tärkein on satulan korkeus. Eli satulan korkeus katsotaan täältä keskiön keskeltä tänne satulan päälle. Eli tosi helppo mitata. Voi siirtää vaikka vanhasta pyörästä, ottaa mittanauha käteen ja laittaa mittanauhan tuohon keskiaskelin keskelle ja katsoo tänne satulan päälle sitten sen satulan korkeuden. Sitten toinen asia on tietysti se, että nämä kaikki satulat on tehty sillä tavalla, että ne pitäisi olla vaakatasossa. Eli jos satulan nokka näyttää alaspäin tai nokka näyttää ylöspäin, niin se on ihan varma, että niska- tai hartiakipuja tulee ilmaantumaan lenkin aikana. Eli pidetään siitä huoli, eli että satula on vaakatasossa. Sitten kolmas juttu, mitä mä katson, niin on tämä satulan keulan etäisyys keskiakselista, kuinka paljon se on keskiakselin takana. Eli hyvä tapa kontrolloida on se, että laitetaan luotilanka tuosta satulan keulasta ja pudotetaan se tuonne keskiön seudulle. Ja taas mittanauha käteen ja katsotaan paljon se on sitten monta senttiä se on takana. Sitten vielä muutama noilla neuvoilla niin pääsee satulassa jo aika pitkälle. Sitten on tietysti toinen puoli, eli tämä tanko kautta ohjausosasto, mitä pystytään sitten säätämään. Eli tangon korkeutta pystyy säätämään. Mä tykkään itse ajaa sillä tavalla, että mulla on satulan korkeus verrattuna tähän tangon korkeuteen, niin noin 9 senttiä ero. Eli se on kanssa helppo mitata, kun mittaa molemmista maasta korkeudet ja laskee siitä sen erotuksen. Ja sitten tietysti tämä ohjaan kannattimen pituus. Eli on hyvä, jos on vaikka vanha pyörä, missä on hyvä ajoasento ja sitten siitä haluaa siirtää tähän uuteen pyörään sen ajoasennon, niin katsotaan tietysti, että paljon on tämä ohjaan kannattimen pituus. Ja sitten sitä pitää verrata myös tätä etäisyyttä niin satulan kärjestä niin tänne tangon keskelle. Eli se on semmoinen mitta kanssa, mikä kannattaa pitää mielessä. Eli se on kuitenkin investointi siihen omaan mukavuuteen, että pyörä on säädetty niin kuin pitää ja nimenomaan omien mittojen mukaan. Erilaisia mitoituspalveluja löytyy noista pyöräkaupoista, että kannattaa käyttää hyväkseen niitä. Että varsinkin jos on sellaista, että on alaselkävaivoja tai kädet puutuu tai niska puutuu, hartiaseutu puutuu, niin se on yleensä aina siitä merkki, että jotain on ajoasennossa pielessä. Eli silloin kannattaa mennä ihan reippaasti vaan pyöräliikkeeseen ja kysyä heiltä sitten tällaista mitoituspalvelua. He osaa auttaa.